Joo joo. Mä tuun täältä kaupasta tulos, älkää ampuko. Oikelas. Skävi tos ylhää. Mä oon tässä ihme kaupassa. Nää bled, zri suka! Tuolla oikealla missä kuultiin, missä on 2 PM. Vittu ei pysy 2 PM, sieltä tulee vittu rekalloon. Juu, alhaalla. Siellä missä on se kipaakstore, siellä päädys. No. Yksi jäi mää kuolin kanssa. Perkele. Rekan takan oikealla. Mä en oo varma, oli sillä kolmas. Mä en nää. Mä oon tässä niinku niitä perheessä niistä selkää. Mä en nää täällä yhtä hirää. Mä tuun nyt. Mä tuun käytävää pitkin täällä. Mä menen vaan sen. Kolme ruumista. Mut kolme. Ai niin, pakkes. Kolme vihollista myös. Mä oon sain tää yhden. Hei, siinä on yksi kävi. Kuoli. Keno. Keno. Siivosta se. Joo. Tuu hakee tuo mun luuti vielä. No, luuti. No, kato nyt sen, niin mä tuun sitten vasta alas. Niin, niin. Täällä on paskaleva fortti. Hyppärä. Täällä on kohta, kun olette valmiita, niin me hyppää alas. Joo. Hetki menee vielä. Tulee varo selästä. Ammatta vittu. En mä näe sitä vielä. Siellä on vielä toinen jossain. Niin on kaksi. Meni sen kauppaan aika. Jäiks se? Vitu hyvin katsottu.